Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa katsomaan Kansainliigan ottelun Kreikka-Suomi-ottelu ennakkoa. Ja mihinkä jäätiin viime ottelun jälkeen, niin asetelmat on tässä näin. Ja täällä tosiaan edellisten otteluiden tulokset, eli Suomi-Kreikka päättyi Suomen 2-0 voittoon. Siellä Pyry Soiri ja Glenn Kamara maalintekijöinä. Ja sitten Viro ja Unkari pelasi 3-3 tasapelin. Ja sarjataulukko näyttää tosiaan tältä, eli Suomi lohkon kärjessä 4 voitolla. Maaliero huikeet 5-0 ja 12 pistettä. Kreikka 2 voittoa, 2 tappioa, maaliero 3-4 eli -1 ja 6 pistettä. Unkari 1 voitto, 1 tasuri ja 1 tappio, maaliero -1 ja 4 pistettä. Viro lohkon pohjalla 0 voittoa, 1 tasapeli, 3 tappioa ja -3 maaliero ja 1 piste. Ja jos tosiaan katsotaan edellisiä kohtaamisia, niin Kreikka voittanut 7 kertaa, tasan on pelattu 3 kertaa ja nyt tämän edellisen ottelun jälkeen Suomi on voittanut 5 kertaa. Ja tosiaan sellainen muutos on tapahtunut Kreikassa, että siellä edellinen valmentaja sai tosiaan kenkää ja uusi valmentajan kotimainen kaveri eli Angelos Anastasiadis, joka on muun muassa valmentanut Kyproksen maajoukkuetta sekä muun muassa AEL Larissaa, joka pelaa tuolla Kreikan liigassa. Eli sitten mennään katsomaan tuota stadionia ja ottelun olosuhteita. Eli ottelu pelataan siis Kreikan Olympiastadionilla 15. marraskuuta eli ensi viikon torstaina. Nyt on siis tällä hetkellä lauantai, kun mä teen tätä videota. Ja stadionin kapasiteetti 75 000 noin suurin piirtein ja mun yleisöveikkaus on, että ehkä noin 7 000 ihmistä tulisi sinne, koska Kreikalla on kuitenkin niin pienet mahdollisuudet enää jatkopaikkaan, että uskon, että ihmisiä hirveästi kiinnostaa. Ja katoin, että muun muassa Unkaria vastaan oli ollut yleisöä semmonen noin 9 000 ihmistä. Ja veikkaisin, että noin ehkä 500-1000 suomalaista saattaisi lähteä sinne. Tietty ottelu on torstai, pidempi matka kuin esimerkiksi Viroon, niin en usko, että nyt ihan samanlaista yleisöryntäystä nähdään kuin Viroon, vaikka nyt onkin kova hulina, koska Suomella on hyvä mahdollisuus voittaa tämä lohko. Tosiaan stadionilla on luonnonnurmi ja säätiedotus näytti vielä tuossa eilen illalla, että pitäisi olla selkeää ja noin +12 astetta lämmintä suurin piirtein. Ja sitten mennään ilmoitettuihin kokoonpanoihin. No niin, ja pistän tähän taas sitten näytölle ensiksi Suomen kokoonpano. Ja tässä vastaavasti sitten Kreikan ilmoitettu kokoonpano. Ja sitten tässä mulla on listattuna poissaoloja. Eli Suomelta merkittävimmät poissaolot on Joel Pohjanpalo edelleen loukkaantuneena. Lisäksi Jukka Raitala oli loukkaantunut eikä pystynyt tässä ottelussa pelaamaan. Ja se on nyt ehkä merkittävin menetys Suomen joukkueella tässä ottelussa. Lisäksi Tim Sparv on vielä kysymysmerkki. Silläkin on ollut pohjevammaa, joka nyt tuossa vähän uusiutui taas. Eli jää nähtäväksi, että pystyykö Sparv pelaamaan ottelussa sitten. Kreikalla sitten loukkaantumisten takia poissa on Retsos, Papadopoulos, Stafylidis ja Donis. Seuraavaksi mennään sitten katsomaan mun avauskokoonpanoveikkaukset. No joo, tässä olisi sitten mun veikatut avauskokoonpanot. Eli Suomi lähtisi pelaamaan 4-4-2 systeemillä niin kuin tähänkin asti. Maalissa Radetski, sitten topparikaksikkona Arajuuri Toivio. Vasemmalla jatkaisi Jere Uronen ja oikealle nyt sitten tuon Raitalan tilalle tulisi todennäköisesti tuo Granlund. Mahdollisesti voisi olla myös Saksela, mutta uskoisin, että Granlund ehkä avaa tässä ottelussa. Keskikentän keskellä
Sparv, jos on pelikunnossa. Siinä tapauksessa, jos se ei pysty pelaamaan, niin todennäköisesti sitten Rasmus Schüller tulee pelaan siinä. Mutta sitten toisena keskikentän keskustana olisi sitten Glenn Kamara, joka pelasi todella vakuuttavasti Kreikkaa vastaan ja iski myös maalin siinä pelissä. Sitten laidoilla olisi Pyry Soiri ja Robin Lood. Ja kärjessä sitten pukki on taas pelikunnossa, eli ilman muuta pukki kärjessä ja siinä kaverina sitten Jasse Tuominen, joka on ollut kyllä, vaikka on saanut vähän kritiikkiä ehkä siitä, että ei ole viimeistely ollut ihan priimaa ja on ollut vähän epävarmuutta siinä viimeistelyssä, mutta on ollut mun mielestä ihan hyvä tekemään karvausta tuolla ja prässää vastustajan pakkeja, aiheuttaa sitten hämminkiä siellä. Ja tuon Forsellin laitoin lähinnä sen takia, että ajattelin, että saattaa olla sitten, että voisi tulla siihen Tuomisen tilalle ja pelaisi sitten ehkä, Suomi siirtyisi pelaamaan vähän semmoisella 4-4-1-1 taktiikalla, eli Forsell jäisi vähän siihen alemmaksi sitten jakeleen ehkä syöttöjä pukille, hakeen kaukolaukauksia ja tällaista. Ja sitten Kreikka vastaavasti, niin mitä nyt perehdyin tuohon uuteen valmentajaan, niin todennäköisesti luulisin, että tulee lähtemään Kreikka 4-2-3-1 taktiikalla, niin kuin muun muassa viime ottelussa. Niin näkisin, että tulee pelaan samalla taktiikalla. Ja Mitroglou kärjessä. Sitten siellä ylempinä keskikenttinä Pelkas ja Bakasetas laidoilla. Mahdollisesti tuon Bakasetaksen tilalle voisi ajatella myös Mantalosta. Ja sitten siinä keskimmäisenä Harry Fortounis. Puolustavina keskikenttinä sitten samat hemmot kuin viime pelissä, eli Kourbelis ja Tseka. Ja tuon Tsekan tilalle voisi ajatella mahdollisesti myös Samarista. Toppariparina Häris Manolas Sokratis sekä sitten vasemmalla laidalla olisi Tsimikas pakkina ja sitten ehkä merkittävin paluu Kreikan kokoonpanoon viime ottelun nähtynä, niin Torosidis olisi sitten tuolla oikealla. Ja maalissa sitten tälläkin kertaa Barkas. Seuraavaksi katsotaan sitten pikkusen taktiikoita. No joo, eli tällaisen ja taktiikoita oli vähän hahmotellut tuohon, eli Suomen prässipeli. Eli Suomi on aika aktiivisesti pyrkinyt prässää vastustajia mun mielestä näissä kansainliigan otteluissa. Ja justiin, jos saadaan niitä hyviä katkoja siinä keskialueella, niin päästään iskeen nopeasti vastaan ja yllätetään vastustaja sitten siinä. Saadaan hyviä paikkoja. Sitten Soiri ja Lood, eli todennäköisesti tullaan hakemaan paljon nousuja. Soiri ja Lood molemmat kavereita, jotka haluaa ja uskaltaa haastaa vastustajia, eli justiin laitojen kautta nousua, mahdollisesti keskityksiä, matalia syöttöjä takaviistoon tai jotain vastaavaa. Ja sitten Pukki ja Tuominen molemmat kohtuullisen nopeita kavereita, eli jos saadaan hyviä reikiä siinä Kreikan puolustukseen, niin miksei myös sitten läpisyötöillä siitä halkoa sitä puolustusta ja saada sitten yksi vastaan ykkösiä Kreikan maalivahdin kanssa sitten. Sitten Kreikka vastaavasti siinä Fortounis, Harry maestrona ja mahdollisesti sitten muun muassa jakaisi sitten sinne laitoihin niille laitimmaisille hyökkääville keskikentille sinne Pelkakselle ja Bakasetakselle, joka sitten pystyy taas antamaan keskityksiä vaikka Mitroglulle, joka on pitkä ja hyvä pääpalloissa, rymistelee siellä Suomen boksissa. Ja sitten vaihtoehtoisesti tietty, jos saadaan hyvin sahattua tuo Bakasetas ja Pelkkas pääsee leikkaan sieltä Suomen puolustajien välistä ja saadaan sopivia välisyöttöjä sinne sitten Fortouniksen toimesta, niin siinä on myös yksi Kreikan ase. Ja sitten tietty nuo erikoistilanteet, että siellä on Kreikalla ihan hyvää pääpelivoimaa tällaista, niin muun muassa kulmat ja vapaapotkut, niin pitää olla tarkkana Suomen niissä. Tulosveikkauksesta sen verran, että veikkaisin, että Suomi onnistuu tämän voittamaan 1-0 tai 2-1 sanoisin. Ja sitten heitetään nyt veikkaus vielä tuohon Unkari-Viro-otteluun, niin sanoisin, että Unkari voittaa ottelun 2-1. Ja tosiaan sellainen tarkennus vielä nyt tässä näin, että Suomellehan riittää tässä 2 maalinkin tappio, kunhan se ei ole 2-0. Eli jos hävitään 3-1 tai 4-2 tai jotakin, niin Suomi menee silti varmuudella jatkoon tästä.
kiitoksia katsomisesta. Muistakaa pistää kanava tilaukseen, jos haluatte nähdä lisää tällaisia videoita. Pistäkää ehdottomasti kommenttia, antakaa videolle peukkua. Kaikki palaute on tervetullutta. Ja tällainen video tulee myös sitten tuosta viimeisestä Unkari-ottelusta. Ja sitten meillä onkin näiden videoiden parissa vähän taukoa. Eli vasta maaliskuussa alkaa nuo EM-karsinnat, niin silloin sitten tulee lisää tällaisia otteluennakoita tämän Unkari-pelin jälkeen. Niin. Mutta joo, kiitoksia katsomisesta, tilatkaa kanava, pistäkää peukkua ja seuraavaan kertaan sitten ei muuta kuin morjens.